Vuoden 2015 nuorisobarometrin teemana on arjen hallinta. 35% kyselyn vastanneista kokee olonsa yksinäiseksi ainakin ajoittain. Sosiaaliset vaikeudet ovat yleisiä ja usein muiden mielipiteet kiinnostavat liikaa. Jos kokee itsensä erilaiseksi, niin eristäytyy helposti porukasta. Kaveriporukka saattaa koostua vain pinnallisista tutuista. Syvempää yhteyttä toisiin ei osata luoda, joten läheisiä suhteita syntyy harvoin. Yksinolo voidaan nähdä positiivisenakin. Moni nauttii yksin vietetystä ajasta ilman, että kokee olevansa yksinäinen. Tutkimuksen mukaan internet on yleisin paikka, missä nuoret keskustelevat. Kasvotusten ystävien tapaa noin puolet vastanneista ja puheluin yhteyttä pitää hieman tätä vähemmän. WhatsApp-sovellus on yleistynyt nuorten käytössä. Kun tytöt tapaavat, he menevät kahvilaan vaihtamaan ajatuksia, kun pojat taas. On tilanteita, joissa puhelu ratkaisee asian nopeasti, kuten kavereita pitää joskus myös ikävöidä. Haastattelimme kahta nuorta nuorisobarometrin tuloksista. Ja moi, mä olen Vinski. Mä tulen Vantaalla Korsosta. Mä opiskelen täällä painoviestintää Stadin ammattiopistossa Käpylässä. Ivana Vojnovic, 18-vuotias Espoosta. Käyn teen kaksoistutkintoa Stadin ammattiopistossa vaatetusompelijana ja sit käyn samaan aikaan Helsingin kielilukiossa. No, tapaan kavereita yleisesti ja menee kaverille tai sitten tavataan jossain paikassa, esimerkiksi keskustassa tai niin edelleen. Ja sitten otan yhteyttä yleisesti WhatsAppilla tai niin. Harvoin soittelen tai muuta vastaavaa. Ryhmäkeskusteluja ja siellä me yleensä aina päätetään, että missä me tavataan, mitä me tehdään ja tämmöistä. Ja yleensä me tavataan jossain stadissa, että keskustassa, Kamppi, Rautatientori. Siis se riippuu tosi paljon siitä porukasta. Et on tietty porukka, jonka kanssa mennään just kahville syömään. Sitten on tietty porukka, jonka kanssa voi mennä vaan chillailemaan jonkun himaan tai katsotaan jotain leffaa ja sitten läskeillään siellä kanssa niin sohvilla ja sellaista. No, soitan yleisesti, jos ne ei vastaa puolen tunnin sisään, niin jos ollaan sovittu tapaaminen tai sitten jos on jotain tärkeää. Yleensä mä otan yhteyttä mun kavereihin joko WhatsAppin kautta tai sitten mä soitan niille suoraan, jos niillä kestää liian kauan vastata. Jos pitää yleisesti yhteyttä, se on WhatsApp-ryhmächatti, että siinä saa kaikista parhaiten kiinni, mutta siinäkin on sekin ongelma, että siinä tulee todella paljon viestejä ja sitten ei ehkä saa kaikkea kiinni. Silloin ehkä joutuu soittamaan, joka ei ole nuorille kauhean luonnollista tai huomannut nykyään. Jos on todella tärkeät asiat tai jos ei saa kiinni, niin silloin soitetaan, mutta muuten se vaan sille, että lähdetään viestejä. Jos on pelkästään poikaporukka, niin se saattaa olla enemmän tekemistä, kaikkea aktiviteetteja. Kuten toisin tytöillä saattaa olla enemmän niin kuin chillausta kautta sinne päin. Et jos ollaan poikien kanssa, niin sitten yleisesti menee silleen, että saattaa olla vaikka pelaamassa jääkiekkoa, fudista tai mitä onkaan, tai sitten jossain riehumassa.